täällä on Muffini ja mä oon joku Jonne tuolla Muffini kuvaamassa itteensä. Jaa, Marlusikka 21 Nix on siinä. Ja meidän yksi luokkalainen nimeltä Niko. Joo, me pelataan pitkää palloa, kun mikä se oli? Pilkkuja. Pilkkuja, miksi et zoomaile? Ja me ollaan paskoja. Ei mennä Sinne meni eka pallo. Tänne nyt Pallo. Alasalo olisi joutunut maaliin. Ja just Vitun paska. Mokke ei ollut valmis. Sitä ei pidetty. Niinpä. Ei vastapalloja. Ja se on tosta vitun viivasta. Isä. Siellä tämä Nix kakkapää potkasin. Sinä! Niinpä, ota kuvaa. Etkä paina niitä ääninappuloita. Painan! Sitten saatana. Sitten saatana. Ei kannata mitään. Nyt ei Juho vetää! Se lopettaa. Hei väistä. Kuvat ehkä siitä Hei, kannattaa kuvata Ei kannata zoomata, kannattaa kuvata. No niin, tänne se vitu. Jonne Jokunen nyt helvetti. Jokunen Jonne. Hei nyt Jokunen alas syö. Tämä on diskattu tässä näin. Diskattu henkilö. Diskattu ihminen. Siinä on mun tunnus. Oikein sä nyt kuvassa! Joo. Diskattu. Joo. Hän laukoo huonon maalin! Ei ollut! Mä lauan nyt! Ei ollut. Ei sovita, että tuolla maali menee Hei, saaks mä tehdä tälleen? Niin, ei, se ei oo mikään filmi. Mitä väliä? Tämä on maalikamera. Diskattu tuolla pyöräilevä ihminen. No niin. Lusikka. Hei, joku Jonne, mä keksin! Tää silleen! Joku Jonnelle pää kiinni siellä. Hei, niin mä keksin, että olisiko Tenellä tai joku Nyt siellä. Tänään vastaan minä. Niko, kato. Okei, tänne se. Vittu. Kaikki Hirvonen. Tuolla mennään juoksemaan hakemaan palloa. Hirvonen. No Hirvonen vastaa loppuun. Maalikamera. Hei, Niko. Hei, Niksu. Sä oot piilokamerassa. En ole. Vitun paska. Tiedätkö mitä? Mä pelaan crossirautaa. Huijari. Vedä nyt pitkää palloa! Viiksimies. Kuvaa säkin nyt taaskin! Miltä näyttää? Ei kuvaa. Ei kaikki kuvaa, paitsi minä. Paitsi minä. Hei, mennä pitkää palloa! Pitkä pallo on seuraava sitten. Ja nyt meidän pitää valitettavasti lopettaa tämä tyhmä potkiluskelu. Sun paska suu näkyy. Kun lopetit sä. Juu. Aloitan! Karkkihullu. Ja se oli nyt sitten tässä. Katsokaa.